No niin, ja oikein paljon tervetuloa taas uuden Maalivahti Pia Pro-videon pariin. Ja nyt sitten Luke Petersillä edessä NHL-debyyttiottelu. Ja tosiaan vastuksena olisi Los Angeles Kings. Ei mikään maailman paras joukkue, mutta ei mikään maailman huonoin joukkue. Että aika siinä keskitasolla, että ihan hyvä tiimi kyllä sikäli. Että katsotaan, mitä tästä nyt sitten tulee viime vuonna tai viime Pia Pro tai viime maalivahti Pia Pro-sarjassa NR22, niin vissiin kyllä me voitettiin se eka peli ja taisi olla jopa nolla peli tai maks yksi maali päästettiin, että se meni ihan hyvin silloin, katsotaan miten nyt äijän käy, että onko yhtä hyvä, onko parempi jopa vai onko sitten ihan blowoutti, että päästetään ihan joka ikinen veto sisään ja coachi ei sitten tykkää sen jälkeen ja heittää farmiin. Mutta saa nyt nähdä sitten, että miten käy. Siinähän on numero 37, Luke Peters. Hän vain ilmestyi Pittsburgh Penguinsiin. Aivan yhtäkkiä teki pelaajasopimuksen. Ja nyt hän on aloittamassa ekalla kaudellaan NRissä 17-vuotiaana Los Angeles Kingsia vastaan. Pittsburgh Penguinsin kakkosmaalivahtina. Ainakin toistaiseksi. Katsotaan, miten äijän käy tässä sitten. Kotiottelu, toivottavasti on kotietu myös. Katsotaan, miten tämä peli menee nyt sitten. Hieno tämä alkuintro kyllä. Toivottavasti saadaan sitten torjuttuakin jotain. Anderson tulee sieltä heti. Moore, eka torjunta siitä heti. Loistavaa, loistavaa. Luke Petersin ensimmäinen NHL-uran torjunta tapahtui siinä. Dowdy, I follow Arvidsson. Dowdy, sieltä tullaan. Pääseekö Dowdy? Siitä no niin, Arvidsson tulee sieltä. Siitä torjunta. Älä yritä sieltä nollakulmasta pistää. Minä en tommosia päästä. Tai no, nyt ei sanota tolleen. Kohta sieltä kuitenkin menee joku hirveä ripulimaali. Miinus tai nollakulmasta. Dowdy. Vielä torjunta vähän oli vaikea, mutta saatiin kun saatiinkin kiinni. Nyt ei ole sitä koko etua, mikä oli viime NRissä Luke Petersonilla, että oltiin yli 2 metrisiä. Silloin nyt ollaan vain 185 senttisiä ja no, 95 kiloa on painoa. Silloin olisi yli 100 vissiin ja vähän on enemmän tilaa käytettävissä. Toki se voi olla, että no niin, sieltä tulee. Seikkentöl. Voi olla, että tietysti vaikuttaa se, että jotka ollaan vähän pienikokoisempia, niin ollaan myös vähän sulavempia liikkeissämme, että se voi tietysti vaikuttaa siihen, mutta no, ainakaan vielä ei olla maalia päästetty, mutta nyt ainakin tehtiin 1-0, se on erittäin hyvä juttu. Petri ja Crosby syöttäjinä, Kentselin eka osuma tällä kaudella. Ja ensimmäinen erä oli sitten siinä. Tehtiinkö me 2 vai 3 torjuntaa tässä? 3, joo. Meillä oli Penguinsilla 7 vetoa. Ja 1 meni sisään. 1-0 asemassa toiseen erään. Kopitar. Torjunta siitä hyvä. Jeff Carter. Los Angeles Kings legenda. Kaljev. Ai. Hyvä, ettei tullut mitään vetoa siitä, tai no, jos oltaisiin torjuttu, niin olisi tietysti ollut hyvä, mutta saatiin puolustettua hyvin tuo tilanne pois. Crosby, Malkin. Malkin, ja sieltä loistava syöttö. Loistava hanko Malkinilta ja Crosbylle sinne takaovelle, ja se on siellä, se on siellä. Jason Jagr. Kiekon kanssa siellä pistää Raakelille Carter. Ja sieltä pomppaa Petersonin varusteiden kautta ja Carter tekee vanhaa joukkuettaan vastaan maalin, ensimmäinen maali tällä kaudella Jeffille ja se on 3-0, kuulkaas. Tätä jos soketetaan, niin sitten on vähän paha kyllä. Sehän on ihan musta kiinni aika lailla. Ei nyt kokonaan, mutta melkein. Ja se oli toinen erä, kuulkaas.
ei montaa tilannetta tullut kyllä Kingsiltä, että yksi veto vaan ja se me torjuttiin. Meillä on sitten puolestaan 17 vetoa, että on tämä aika lailla ollut meidän peli nyt että sitten. Että toki jos me nyt joku maali päästetään, niin sitten vähän kyllä torjuntaprosentti kärsii, mutta sillähän ei voi yksinkertaisesti yhtään mitään. Fiala. Kempei. Ja sieltä loistavat liikkeet ja torjunta. Toi kun oltaisiin päästetty, niin olisi ollut vähän paha. Kyllä oli hieno liike kyllä Kempeltä, pakko sanoa. Katsotaan se oikein uudestaan. Hyvin tuli sieltä kyllä loistavalla liikkeellä. Pitää pysyä vaan aina rauhallisena. Siinä menee hienosti aijetta jalkojen välistä hienosti ja dumoolin ohi menee hienosti ja siitä niin hyvin ollaan mukana kyllä tuossa. Otetaan kiinni se. Loistavaa. Kunnon tilannekin tuli siitä. Kemppe tulee. Ai, Arvidsson saa sen. Ai, faloja sieltä menee. Ohjausmaali, minkä teet. Kemppe saa sen nyt sitten siitä. Äsken ei mennyt, niin nyt sitten menee Kempen ohjaus sitten sisälle. Ja no, torjuntaprosentti pikkasen kärsii nyt tästä, mutta ei voi mitään. Siinä on niin letangiessa, että ei oikein voi Pietri niin oikein näe, että siitä Kemppe saa mailan väli. Ei Pietri kovin hyvin pirellyt Kemppeä siinä, että siinä se seisoo kuin tatti paikallaan hämmättäviä. Kemppe saa sen siihen väliin ja onhan se hieno ohjaus. Ei meillä mitään chanssia tohon kyllä sitten, että no, tällaista tää vähän on, ei voi mitään, kaikkea ei voi enää torjua, että näin se vaan menee, että Smith, Carter, Jason Sugar, ei. Kemppe jälleen. Kemppe. Torjunta. Kemppe. Ja siitä hyvä torjunta. Moore, Anderson ja oi, mikä torjunta. Oli kyllä hyvä tilanne, katsotaan vielä uudestaan tosta noin. Hyvä hyökkäys Moorelta, loistava syöttäjä Anderson siitä, oliko Anderson taisi olla ja siitä niin ja hyvä torjunta kyllä, kieltämättä. 3-1 jossain kohtaa varmaan ihan justiinsa itse asiassa Losi ottaa veskarin pois. Toivottavasti ei silloin päästetä mitään maalia sitten. Dauti, Anderson, Kopitar, torjunta loistavaa. Maskiakin siinä oli jonkin verran. Sitten nyt seuraavaksi, kun Kings saa kiekon itselleen ja enemmän meidän alueelle päin tulee, niin ottaa veskarin pois, se on päivänselvä asia. Dauti. Moore. Hyvä. Malkin. Tehkää nyt se tyhjä. Crosby. Ja siitä Kenseli pistää helposti sisään. Siellä on 4-1. Sieltä oltiin vähän kyllä pihalla. Ja siitä torjunta. Eikö se uskalla tulla sieltä vai mikä homma? Mä oon siinä blokkaamassa tien mukamas. Se ei uskalla tulla sieltä. Ja kyllä, voitto tästä. 12 vetoa, yksi meni sisään. Aika hyvin kyllä torjuttiin itse asiassa. Olisi voinut ihan hyvin torjua vaikka sen ainoa maali, minkä Kingsi teki, mutta sillä mä en oikeastaan voinut itse yhtään mitään, että se tuli ihan puun takaa, että ei voinut tehdä oikein yhtään mitään siinä, että se olisi ollut vaan tuuria, jos mä olisin sen torjunut, mutta tää oli loistava debyyttiottelu kyllä ehdottomasti. Sieltä sitä tullaan. Ensimmäinen NHL-voitto plakkarissa siinä Luke Petersillä ja 91,7 torjuntaprosentti oli tässä ottelussa, että aika hyvä tälle NHL-debyyttiin ja sieltä tulee Crosbylta heti jotain juttua, en tiedä mitä Crosby sitten pääsee itse tähden kanssa juttelemaan. Ja hei Luke, haluatko tutustua Venice Beachin kanssamme? Totta kai. Totta kai haluan.
Jep, jep. Eikä siinä mitään. Lähtää Venice Beachille ja se olikin semmonen sitten keskustelu. Ja toimittaja tietysti kyselee nyt sitten tosta ekasta NRin voitosta kysymyksiä. Luke Peters onnittelut voitosta ensimmäisessä säännönaloittelussa. Mitä te ajattelette tästä? Minun ei tarvinnut yrittää niin kovasti, se oli aika helppo voitto. Minulla oli kaikki hallinnassa. No aika lailla joo. Halutaan nyt vähän tätä brändiä pistää tosta sitten enemmän sitten. Ja, no, se nyt menee joka tapauksessa miinuksella. Että, mä en ihan ymmärrä tota, että no, se on plus miinus nolla. Tehän nyt tommonen lupaus, että voitetaan seuraava peli. Kyllä mä sen verran luottavainen olen itteni, että voidaan se sanoa, että voitetaan seuraava peli. Mitä mä huiskin noita oikein noita pois noita toimittajia, en tiedä mikä homma. En vissiin tykännyt. No, tätä ei päästä vielä pelaamaan, koska sitten itse asiassa tulee vähän harjoitteluukin. Pistetään no 2 tuntia, ei tossa nyt hirveästi kerkeä, mutta otetaan vähän hanskaharjoittelua tosta noin. Ja katsotaan, jospa sitten päästään Edmonton peliin pelaamaan. Ja kyllä pääsemmekin ja katsotaan mitä tässä sitten tulee, että saadaan tämäkin peli tähän videolle sitten, ettei pelkkä vaan toi debyytti. Tästä sitten Edmonton peli ja on sitten vähän vaikeampi vastustaja. Siellä on vähän McDavidia, Trisaitelia, Nugent Hopkinsia, Evander Kanea löytyy. Vähän Nurseja, vaikka ketä, varmaan Kämppelin maalissa. Että tää on sitten vähän kovempi vastus, niin sanotusti, mitä tuo Kings, mutta katsotaan nyt, että miten tässä käy. Tästä lähtee sitten tämä. Jaa, siellä ei näytä McDavidin olevan, luulisin, että se on ykköskentässä. Onkohan se loukkaantunut? No, toinen näistä huippusupertähdistä on sitten poissa loukkaantuneena. Todennäköisesti McDavid on poissa kokoonpanosta. Helpottaa varmasti huomattavasti tätä. Aika kusessa oltaisessa pitäisi molempaa McDavidin ja Draisaitlin. Ja sitten mahdollisesti vielä niitä yhdessä, niin yrittää pysäyttää, niin osaa se kyllä aikamoista. Draisaitl tulee nyt sieltä, Saksan ihme tulee. Kane, loistava torjunta Kanen vedolta. Aivan käsittämättömän hieno. Katsotaan uudestaan. Ei ole mitään väliä, mitä tässä loppupelissä tapahtuu. Tuo oli niin hieno torjunta, että huuhuu. Draisaitlin uskomaton syöttö. Ei tule yllätyksenä. Kanen veto siitä ja aivan loistava venytys. Aivan loistava venytys. Tämähän on ihan thumbnail-materiaalia tämmönen. Huuhuu. Vielä uudestaan. Sieltä tulee Kane itse asiassa, no mihinkäs tää kamera nyt oikein hävisi? Siellä on Draisaitlin syöttö siellä ja sieltä tulee Kane sitten ja vetää siihen. Ja on kyllä hieno venytys, ei nyt ehkä niinku torjuntana mikään tai siis silleen mikään vaikein ehkä, mutta erittäin hieno venytys. Oli sen verran kuitenkin pakko venyttää tuolla tavalla, että sai sen kiekon pysäytettyä. Sieltä Haimanille. Haiman. Siitä torjunta helposti. Haiman. Haiman jälleen ja denied by Dumoulin. Eikö yhtään väsytä ykköskenttää siellä? Luulis väsyttävän. Äijät, olette ollut 14 minuuttia melkein siellä nyt. Luulis, että vähän väsyttää. Oi joi, nyt oli kyllä paha tilanne, mutta ota se siellä Dumoulin. Dumoulinikin voisi vaikka vaihtoon mennä pikkuhiljaa. Malkin. Eikö väsytä Malkini yhtään? Come on Carter. Siitä teen no niin hyvä. Ja Gino. Kolmas maali. Sitten tällä kaudella. Ja 7. pinna Malkinille. Tällä kaudella. Hyvä, loistavaa. 1-0. Parempi olla. Season Sucker. CC. Olisi vielä voinut vetää tosta yrittää. Mä olisin tullut vähän kauas vastaan, mutta 2-3 vedot. Ei nyt montaa vetoa olla torjuttu, mutta oli kyllä nätti torjunta tuo Kanen
Keinin vedolla. Ehdottomasti. Rysaitter. Ja torjutaan, kun torjutaankin, on kyllä hemmetin siis terävä veto Rysaitterilla. Aivan käsittämättömän kova veto. Ei mitään järkeä tommosessa. Nyt siellä on sentään Edmonton nyt kakkoskenttä jäällä. Alueelta vaan pois Zucker. Raquel. Tuntuu, että Raquel ei ikinä selviä noista laitakahinoista. Ei sitten mitenkään. Ei sitten millään. Siellä on joku Yamamoto. Ota sen temmetti siltä pois. Edes. No niin, nyt jonkinlainen onnistuminen sentään. Zucker. Sekin epäonnistuu. Nurse. Fogel. Torjunta. Pidetään. Ja niillä on taas. Meillä on siis pelkkiä ykkös-kakkoskenttiä peluttaa joukkue tälleen 3 minuutin erillä. Oi. Ei, hemmetti. Nyt oli lähellä, että olisi tullut maali. Trisaitter. Crosby saa sen kuitenkin. Saksan ihmeeltä itselleen. Siitä Malkin. Crosby. Nääs. Ei. Taistelkaa pojat, taistelkaa. Ei riitä. Barry. Kane. Torjunta saadaan siitä. Trisaitterin veto torjutaan taas. Nää tykkää ampua tuohon kilpikädellä näitä kiekkoja kyllä. Ihan lemppari puuhaa ilmeisesti. Kane. Tuhot tulee tangi. Kapanen. Oho, nyt on jopa kolmoskentän pelaajia täällä. Hainen. Kane. Puljujärvi tulee sieltä. Kane. No niin. Piti mennä sitten tommonen. Paha vasta ensimmäinen. Katsotaan mitä tossa kävi. Siis ihan ihme. Puljujärvi siinä tuhoaa, onko toi nyt Smithin, hemmetin Smithi. Miksi sä oot muutenkin noin ylhäällä? Se on 3 äijää ja kiva. Puljujärvi saa siitä ja siellä on tilaa vaikka kuin paljon sitten. No ei nyt niin hirveästi, mutta voisi olla enemmänkin, mutta no. Taas en tällekään maalille voinut oikeastaan yhtään mitään, että puolustuksen syytä tämäkin. Pistän puolustuksen piikkiin tämän maalin ihan ehdottomasti, että en nähnyt yhtään mitään ja sitten kun menettää tolla tavalla ja tulee taklaus sieltä ja menee tolla tyylillä, niin on kyllä on noita vältettävä. Kuitenkin 3 äijää oli siinä kuitenkin, niin luulisi, että saatais kiekko pois, mutta ei. Ei tolla tavalla menetettä sitä. 3. erä. 1-1 tilanteessa ollaan. Edmonton on kova joukkue, paljon kovempi kuin Kings. Malkin. Nää, Trisaitterillä menetetään heti saman tien Haimen. Malkin saa takaisin. Come on, Gino. Crosby, Kentsel, Dumoulin. Vedäpä siitä kämppeliin, loistava hanskatorjunta. Mähän lupasin medialle, että mä voitan tämän pelin. Taisi olla taas joku semmonen, että oli vähän pakko luvata. Et toivottavasti nyt, että voitettais edes tämä. Come on, Carter. Come on. Kane. Älä tangi menetä sitä, älä menetä. Come on, guys. Zucker. Jason Zucker. Dumoulin. Letang. Come on, Zucker. Ei. Hyman. Trisaitl. Nurse. Hyman. Dumoulin. Letang. Hainen. Hyman. Torjutaan se nyt siitä. En tiedä, lasketaanko tommoista miksikään vedoksi. Letang. Kapanen. Kasperi Kapanen. Come on. Mikä toi oli? Mikä Kapasen overall? Joku se 82-83.
jotain sinne päin. Luulisin, että tommosenkin liikkeen pystyisi tekemään, ettei kusisi noin pahasti tota. Olisi edes syöttänyt vaikka, eikä mitään turhanpäiväisiä kikkoja, jotka ei kuitenkaan onnistu. No niin, Kapanen vähän tota bodycheckia siihen, niin Crosby, Letang nyt ja jälleen kämppelin loistava. Hanska käsi heilahtaa. 1-1 tilanteessa edelleen tässä mennään. Kyllä, kyllä. Drysdalella vaan 1+2. Onko hänkin ollut sitten loukkaantuneena vai miten? Luulisin, että on enemmän Saksan ihmeellä pisteitä. Vai vuorotteleeks nää McDavidin ja Drysdalin kokoonpanos? Vai mikä homma? En tiedä. Tai sitten on ollut vaan kuiva startti. Ei sitä ikinä osaa sanoa. Mene ja tiedä. Sieltä Kentselille. Come on, Kentsel. Come on, come on. Siitä niin, ai, Kenon toinen olisi ollut hyvä. Oliko se Malkini, joka teki sen ekan maalin? Taisi olla, en ole ihan varma. En muista enää, se oli niin pelin alussa, että... Ja jälleen... No niin. Pelen Keini, satana. Ei tässä ole mitään järkeä. Taas jälleen kerran tommonen aivan käsittämätön. Siis taas taismitti. Niinku äijä. Se taas kusit tämän tilanteen niinku pahemman kerran. Eihän tässä ole mitään järkeä. Totta kai Keinisen sit saa siihen noin. Eikä sitten mikään hemmetin, kuka sieltä tulee. Crosbykaan nyt ei sit onnistu mitään tekemään tossa. No niin, tosi kiva. Keini saanut kaksi tommoista onnenkantamoista tähän. Mä jo luulin, että mä saan hyvin torjuttua ton tilanteen, mutta ei. Coachi nyt sanoo mulle, että tarvitaan maali. No varmasti tarvitaan. Tehkää nyt, Herran Jumala. Tehkää nyt siitä, ja kyllä siellä on Sidney Crosby pelastaa. Ai että tämä oli vapauttava tunne. Siis ai että on se vaan yksi parhaista, kaikkien aikojen parhaista pelaajista. Mä olin jo valmis yrittämään maalivahtimaalia ja vaikka mitä, mutta eikä ne edes ottanut veskaria pois tai mitään meikäläistä pois, että nyt vielä tää voitto himaa tästä näin. No, ne voittaa aloituksen nyt sitten. Mä olin ihan varma, että mä hävitään tää. Crosby vähän jopa saattoi sössiä siellä omassa päässä tuossa 2-1 maalissa, minkä Kane teki. Mutta kuittaa sen sitten tuollaisella 2-2 maalilla puolitoista sekkaa jäljellä. Ei se nyt siellä kokonaan millään tavalla Crosbyn vika ole, että se oli aika lailla Tai Smith jälleen kerran. Mutta hyvin kuitattu, loistavaa. Kyllä ihmeiden aika ei ole ohi. Mä olin ihan varma, että me ei tätä voiteta, mutta voitto on nyt lähempänä. Tai siis ei voitais tasoittaa tätä. Väri. Ja siitä torjunta. Aika hyvää psykologista peliä Bärjiltä, ei jotenkin anna yhtään mitään merkkiä, että missä kohtaa vetää tai mihin kohtaan ampuu tai mitään, mutta toi on psykologista peliä. Bouchard. Ja nyt mennäänkin sitten, kuulkaa, rankkareihin. Katsotaan, mitä rankkareissa tapahtuu. Nää ei ole kovin kivoja ainakaan mun mielestä, että en ikinä tykkää näistä. Crosby. Eikä mihinkään. Kämppeli. Denied by Kempel. Ja ai, yritti tuollaista yhden käden työntöä, mutta ei mene. Ja Malkin jalkojen välistä, mitä nämä botit on, kun nämä yrittää tällaisia ihan ilmiömäisiä juttuja. Ja siitä nyt sen Hopkins hyvin torjuttu. Ja nyt Kentsel, tee. Ja kyllä, ai että, Jake Kentsel. Loistavaa, nyt on Barry vielä sieltä tulee. Ja siitä,
Ai että, ensimmäinen rankkarivoitto ja ei yhtään vetoa päästetty sisään. Tämä oli erittäin hyvä ja Peters tuulettaa, kyllä. Ai että. Kunnon tuuletuskin vielä meikäläiselle. Tää oli erittäin siistiä. Hyvä EA, että on tuommoista pikku nippelijuttua tähän lisännytkin jopa. En tiedä, oliko jo viime NRissä tollaista, mutta aivan siis uskomaton matsi. Aivan uskomaton matsi. Kattokaa nyt tää Keinin 2-1 maali. Mä en voinut tollekaan yhtään mitään. Kaikki nämä maalit, kaikki kolme maalia, mitkä mä oon päästänyt, niin millekään niistä mä en ole oikeastaan voinut yhtään mitään, että se ei ole ollut mun käsissä noi maalit, mitä on päästänyt silleen varsinaisesti, että tää oli loistava, siis Crosbyn tasoitus 1,5 sekkaa jäljellä, niin oli aikamoinen. Vaikka siis botit pelasi, niin silti erittäin hienoa. Very impressive. Näin. Sieltä tullaan. No, torjuntaprossa vähän kärsi tosta, mutta ei se haittaa mitään. Tärkeintä, että saatiin toi voitto tosta tosiaan, kun ei niinku, mitäs me laitettais täältä sitten meille palautumista vaikka noin. Mutta saatiin ainakin toi haaste tehtyä, median haaste, että voitettiin se peli ainakin tosta noin, mutta ehkä se torjuntaprosentti taas paranee, jos ei tulisi noita tollasia hirveitä maaleja, mitä tässä maalissa, tai siis tossa pelissä, ei maalissa, kun tossa pelissä tuli noita kaksi kappaletta. Molemmissa Ty Smith oli asian äärellä aika isosti vaikuttavana tekijänä siihen, että ne lipu sinne verkkoon, että olisiko Pittsburgh GM:lle vähän niin kuin vink vink, että vaikka Smithiä johonkin toiseen joukkueeseen, jos se tätä rataa jatkuu, että en muista, oliko siinä debyyttiottelussa myös Smithi siellä, en ole ihan varma siitä, mutta käydään nyt katsomassa. Ty Smith, ai. Poika, sä oot nyt vähän niin kuin vaikuttanut kaikkiin mun maaleihin. No, plus-miinus-tilasto on 2 plussan puolella. Ei se nyt niin huono varmaan ole, mutta no, jos joku vihollinen pitäisi valita omasta joukkosta, niin se on kyllä toista Smithi ihan ehdottomasti, että ei sille voi yhtään mitään. Katsotaan, että mihin otteluun me päästään seuraavaksi pelaamaan, ja sitten päätetään tämä peli tähän, ja sitten ensi jaksossa päästään sitten siihen pelaamaan sitten, ja harjoittelua voitaisiin pistää täältä tosta vaikka rebound controllia noin, ja sitten perusharjoittelua noin, ja seuraava ottelu, mikä on meidän seuraava ottelu, missä päästään pelaamaan. Kyllä noin särjä nyt tykkää tuolla peluttaa kyllä ilmeisesti, että onko nyt sitten mikä homma, valmentaja? Meidän on puhuttava siitä, miten olet pelannut tähän saakka, Lyyk. Toki valmentaja, mistä haluat keskustella? Et ole täyttänyt. Mitä? Anteeksi? Mitä sä meinaat? Et ole täyttänyt odotuksia. Hei, itse otit mut tänne pelaamaan, saamari, yhden harjoitusottelun pelin jälkeen. Että mä en ole vieläkään tehnyt sitä ensimmäistä haastetta. Mä en ole suorittanut sitä, että ensimmäisen, oliko se 4 vai 5 pelin aikana, vähintään 85 torjuntaprosentti. Ja nyt se antaa uutta haastetta meikäläiselle. Ihan oma syy, että et ole peluuttanut minua. Mitä valitat? Mitä minulle valitat? Minä en voi käsittää. En voi käsittää en sitten millään. Että coachi taas on kyllä. Olisit sanonut aikaisemmin tuosta, että tolle ihan randomisti tuot asian esille. Että en tiedä nyt sitten, että milloin päästään edes pelaamaan seuraavan kerran. Aika paljon tämä Tristan Tsäri näitä otteluita saa, mutta sitten seuraava peli on Montreal Canadiensia vastaan. Kauden 15 peliä, se on minulle 3. Mutta tästä jatketaan ensi jaksossa.
tää oli ihan siis yllättävän lupaava alku ainakin omasta mielestäni, että coachi nyt voi sanoa mitä tahansa, mutta me tietää, että NRI tai tässä eSports NHL:ssä nämä coachit on ihan päästään sekaisin, ihan aineessa aina selittelee näitä juttuja, että en ymmärrä, että miten en ole mukaan vastannut odotuksiin, kun kertaan en ole vieläkään sitä ensimmäistä haastetta tehnyt, että tai en mä tiedä, onko se jostain syystä mennyt pois, kun se ei tuolla näy, tai sitten se ei vaan näy muuten vaan. Mutta edelleen ollaan 85 torjuntaprosentin yläpuolella, ja päästettyjen maalien keskiarvokin on ton verran hyvä, että ja kaikki maalit, mitä mä oon päästänyt, ei ollut mun syytä millään tavalla, että mä nyt en ihan ymmärrä, että mikä tää ongelma tässä oikein on. Ihan oma syy, coachis, että minä en saa otteluita aloittavana maalivahtina ja sitten vaan syytät mua syyttävällä sormella, että hei, sun pitää olla parempi, vaikka mä en edes ole siellä hemmetin maalin edessä yrittämässä torjua niitä kiekkoja. Mutta eikä tässä nyt sen kummempaa sitten, että katsellaan taas ensi jaksossa ja ensi video todennäköisesti jouluspesiaali, tai siis tää tuhannen tilainen spessu osa kakkonen, kun se vlogi nyt on todennäköisesti siellä jo YouTubessa, kun tää tulee pihalle tää video. Niin ei mitään, katsellaan taas ensi videossa ja näihin kuviin, näihin tunnelmiin täältä tänne näin. Se on moro.